niin. Sen verran on palautetta noista aiemmista videoista tullut, että päätin jatkaa tuotantoa. On toki tullut yllätys yllätys rikosilmoituskin joltakin taholta. Se nyt ei meikäläistä tänä päivänä yllätä, että niitä näyttää tulevan ihan mistä tahansa. Ja eihän siinä mitään, pääasiassa tulee julkisuutta, oli se sitten minkälaista tahansa. Niin, ihan vaan semmosena juttuvinkkinä voisi antaa näille tehtailijoille, että paljon väärinkäytöksiä on tällä vammaispalvelualalla ja taksipuolella yleensä ja tälleen. Niin, jos semmoinen tutkiva journalismi oikeasti kiinnostaa, niin ei muuta kuin kameran kouraan ja katsomaan, että mitä sitä tuolla vanhusten palvelussa tapahtuu. Ja aina jotakin voin vinkata ihan suoraan, mutta en nyt puhu tälle videolle, kun näitä näköjään levitellään. No, saa niitä levitellä, ei julkisiahan nämä on, mutta vähän niin kuin negatiivissävyyssä sitten pitkin kyliä. Niin semmoista peliä. Paljon on tässä maassa kuitenkin mätääkin, johon pitäisi saada ihan oikeasti rotia niinkin touhuloihin. Niin semmonen tutkiva journalismi. Se olisi monessa mielessä paikallaan. Tämmöstä täältä.